Hyvää iltaa. Vappua edeltävän viikon sääkäänteet ovat aika monipuoliset. Macron ja Le Pen menossa toiselle kierrokselle Ranskan presidentinvaaleissa. Huumeiden käytöstä selviää harvoin pelkällä huomautuksella. Italiassa saastemittari auttaa valitsemaan puhtaat ulkoilureitit. Epävakaiset kevätsäät jatkuvat, luntakin saattaa sadella. Nyt 10 uutiset, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Ranskan presidentinvaalien toiselle kierrokselle ovat tämänhetkisten tietojen mukaan menossa Emmanuel Macron. Hieno voittajapari, mutta ei ollut kyllä kakkosparissakaan valittamista. Kyllä meidän Kiku veti aika hienosti. Kyllä, onnittelut ja hatunnosto. Nimenomaan sekä Kirsille että Markolle. Kyllä. Ja aamun huomenta Suomessa. Siellä tietysti jatketaan Ranskan vaalituloksen käsittelyä. Meiltä näkemiin. Näkemiin. Thanks for watching the CW Central Pierre.